ei täällä oo kellään käytöstapoi. Veli mä sanoin, nää jäävät liian pahoin. Veli mä sanoin, ei kellään täällä oo rajoi. Ei oo. Aida, missä olit? Olet siellä koskilla keskivittu hakee mut ja sit mä strakkasin kävelemään. Vara. Moi, sä oot ihan vitun myöhässä. Oh, esittiks ne jo? Ei vielä. Onks tässä korvissa puhuin sulle? Joo. Moi, mä sanoin sulle tossa korvissa, mä haluan ton. Mä unohin. Oot tossa ees kerran. Ei mitään. Miss kaikki? Kuuntele, Diona nää jossain tuolla. Kävele vaan eteenpäin, mä käyn nopein vessassa, okei? Okay? Mä en edes nää ketään. Kävele vaan sit eteenpäin, mä käyn vessassa. Aida, näin noisi kenkillä. Ootsä kunnossa? Joo joo, kaikki hyvin. Näet sä toi mui? Sen ääni ei sovi tohon. Mä vittu selität? Mä en selitä mitään oikein. Toi DJkin on niin paska. Ootsä matkuen? Mä oon vittu kovi. Ei vitus, ainakaan mun mielestä. Ja kato noi tuomarit, nekin on kyllästyneet. Mä oon niin varma, että tuutte voittaa tän. Kiitos. Mitä vittua sä chillaat täällä? Meidän pitää mennä nyt. Mennä minne? Tonne taakse nyt! Taakse? Tuu! Y-ka-ko-ne-vi-ku-se-ka. Yes. Mitä vittua sä teet? Mitä vittua te teette? Teen niin. Sun paikka on tossa. Tekee mitä? Tanssii niinku kaikki muutkin. Mä en tullut tanssiin, mä tulin räppää. Luulet sä, että me voitaan toi kisa vaan pelkään räppäämisellä, kun kaikki muutkin räppää? Vena. Me ei puhuttu mistään tanssimisestä. Luuletteko, mä aion tanssiin? Meillä ei oikeesti aikaa tähän. Haluatko ne rahat vai ei? Ei oo kyse rahoista. Kyse on siitä, että mä tulin tänne räppää. Jos te haluatte tanssia, te voitte tanssia, mutta mä en oo tanssimassa. No mitä sä haluat sit tehdä? Te haluaisitte tanssia, eiks niin? Voiko joku teistä tulla tanssia mun viereen? Oh my god, oikeesti. Pysytään nyt meidän alkuperäisessä suunnitelmassa. Se ei ollut alkuperäinen. Täällä on tietenkään remix. Mä heittelen remix. Voitko tulla mun viereen tanssiin? Miks? Mä näytän, mitä mä tarkoitan. Oot se tosissas? Näytäks, mistä mä vitsailen? Wow, okei. Okay. Kiitos. Hää, kato. Te olisitte tansseiks, niin? Hää, kato. Ootsä valmis? Joo. Tuin bändost. Teki mitä mä sanon. Voitko sä lopettaa? Lopettaa mitä? Tää näyttää ihan vitun tyhmät ensinnäkin. Sano mulle, että se, että sä kävelet edestakaisin näytä tyhmältä. Se näyttää vitu tyhmältä, kun se joutuu tanssiin teidän kanssa jotain outoa tanssia. Kiitos. Ensinnäkään sä et tiedä mitään musiikkia. Ei, kun te tiedät jotain. Älä saa roolikoukana! Hei! Mitä tässä tapahtuu? Sä sanoit mulle, että mä tuun fiittiin biisiin. Miks mä yhtäkkiä alan tanssiin? Tää ei halua pysymään alkuun. Kyllä vittu tääkin on. Mitä vittu mennä tuohon, ymmärrät sä? Sun pitää mennä tuohon, bro. Miksi? Koska sun pitää. Tarvitaan se 5 tuntia, että voidaan jatkaa elämässä eteenpäin, hiffaat sä. Maaliksi pitää saada se auto jutut, meidän pitää saada meidän drippikuntoon. In or out? In. Mä vastaan sun puolesta. Vala, the fuck? Mitä vittu? Veli, me mennään tuohon, bro. Älä mieti liikaa. Sä mietit aina liikaa, ha? Come on, bro. Okei. Okay. Se on valmis. Eli sä oot missä. No niin. Okei. Okay. Varas me jatkaa. Vi, ku, se, ka. Y, ka, ko, ne, vi, ku, se, ka. Oh my god. Oi, mitä tuota meininki? Okei. Hei, tähän väliin haluaisin nopeasti kiittää meidän tuomaristoa. Haluaisin kiittää yleisöä. Tänään on ollut upea päivä ja hauskuus jatkuu. Haluatteko se lisää? Thank you.
tuolla, täällä on toi silta sinne siltä, täällä on toi telttoi. Ihan vittu, voit sä vaan venää! Mä en tiiä, tässä, emme tiiä, täällä on vaan rakennu. Ihan! Mä en oikeesti tiedä, missä me ollaan. Yritä nousta. Kuinka mä soitan sulle kahden? Leffa kaikki oli hermostuneet mut. Siinä olisi jotain muutkin voinut tehdä. Panikoida vaan tolle. Tuossa on niin turha lähtenä puhua. Ihan vitun sama toi kävi jo. Miten sikäläs nyt maksaa? Mä olinkin rahat. Antakaa olla. Vittu. Malikilla on huomenna synttärit. Sekin on vielä. Voitteko te viedä mut himaan? Joo, lähden. Mä haluan. Yks, kaks, kolme. Oh. Mitä mä menin eka? Aloo, okei. Sun vuoro. Y-ka-ko. Miks oot mad days, pakko mennu hudel, ollaan codeis. Mun on pakko olla moveis, voit sä venna shoddy, oot mun planeis.